erittäin positiivisesti, tosi positiivisesti sillä, että kuitenkin aika sillä samassa kategoriassa liikutaan. Liikutaan oikeastaan just samassa kategoriassa. Niin ei siinä ole ongelmaa. Kyllä niihin puree kaikki musiikki, mikä tulee pohjoisesta. No matter where I live, my feet will carry me. I'm asleep but I can rest. So let me go now. No, hauskasta ei puhu mitään. No ikävintä, semmonen mieleen painuvin juttu. Tuleeko nyt yhtäkkiä meille? Kyllä ne kaikki keikat on sellaisia omia keikkoja yksilönä, mutta niin no parhaiten nyt on viime aikoina jäänyt mieleen tuo, mikä oli eka tältä kiertueelta, tuo Sentencedin kanssa Tavastian keikka, sillä että yleisö otti niin tosi hyvin meidät vastaan. Ja silloin niin ihan pirun kova meininki. En mä ois oottanut ikkään, että me saa sellaista vastaanottoa siellä, ja palautekin on ollut sitten sen mukaista. No tietty tunnelmallisuus, mitä niin on haettu lyriikoilla tähän messiin, ja sitten tietenkin semmoinen tietyn asteinen raivo, mitä on pystytty toteuttaa sitten kitarajutuille ja sitten tuollaisella aggressiivisemmalla soittotyylillä. Mutta että kyllä mä luulen, että meidän linja kuitenkin se noudattaa sitä, mitä lyriikat noudattaa. No se, että mä uskon, että ihmiset löytää justiin sen arkipäiväisyyden kautta niin kuin ihan uusia tunteita musiikin kuunteluun ja itsestään. Ja ne on kuitenkin niin lähellä sanotukset, niin kuin tätä, miksi tätä nyt kutsuu, onko tämä joku välivaihe ennen kuin lähtee johonkin muualle. Niin jos sanotaan, että yleensäkin tunnelma pelkästään musiikissa on jotakin ennen kokemattoman tarttuvaa. Siinä on todellakin panostettu. Onko lähitulevaisuudessa tietoa, että olisi päässyt ulkomaille keikkaan? Näkee nyt sitten, miten levyyhtiö panostaa. Ainakin uusi materiaali kolisi sinne siihen malliin, että jos ei äijät panosta, niin sitten on korvien välissä vikkaa niille. Euroopan kiertueesta on puhuttu, mutta tietäähän sen tällä alalla, että ei kannata uskoa mitään ennen kuin jotakin tapahtuu. Eka levy, niin se vaan piti saada sillä niin nopeaa kassa, että siihen otettiin ne biisit, mitä meillä oli silloin saatavilla. Mutta uuteen levyyn, tähän Tear Stainediin, mikä nyt on tulossa sitten kevään lopussa pihalle, niin siihen meillä oli aikaa sillain kasata sitä materiaalia, että me kerettiin käydä studiossa nauttaan 3 reeninauhaa. Ja niissä oli mieletön määrä ylimääräisiä biisejä, mitä me voitiin sitten karsia.